neljäntenä. Tässä käydään sitten Takuma Sato, joka on 24 kierrosta kärkeä jäljessä, yrittää tulla. Sinne pysähtyi toinen Toyota juuri radan varten. Siinä. Se on Trulli. Jalta kolmen äänalle Rubens Barrichello nousee kolmanneksi. Eli kyllä tämä Ferrarinkin kirjoitusten mukaan menee oikein nätisti tällä hetkellä, kun 8 kierrosta enää matkaa maaliin. Jarrut. Näetkö etujarrulevy hajos ja se loppui siihen. Synkeät pölyt pölläytti siellä Jarno Trullin auton. Kauhea tuuri kävi, ettei vetänyt tuohon varikon aitaa sitä. Toi on yksi niistä pahimpia paikkoja. Tuosta joko tuut varikolle 350 tai sitten.